Siinä on se ruukkirakennus. Tässä vähän uudempaa taidetta sitten. Kiitos. Nimenomaan. Ymmärsit oikein. Vittien otta hengää. Tänne vaan sateen keskellä. Täällä on joku kuva. Vai vai. Hauska. Suositus. Kannattaa täällä käydä. Helppoja selfieitä tulee nyt. Tämähän on hauska peilitaideteos. Siellä on tutui. Kappas pempukka. Self-made. Aika vaikuttavan näköinen teos. Mikä se on? Ryan Stillhead. Jeppe Heinin teos. Hauska oivallus taiteilijalle. Tää on erilaista. Joo. Tää peilin Ja siellä on sitten poskitakka. Oho. Ettei vaan kasteli. Monta marjattaa. Se ei ole marjattaa.